jostain syystä seurannut meitä. Olet oikeassa, mutta minkä takia sen on tullut takaisin? En tiedä. Mitä nyt? Katso tuonne, ihan kuin siellä olisi jotain liikettä. Ei se ole oikea laiva. Minä kuulen, miten laiva tipuu aalloilla suoraan meitä kohti. Tuolloin. Katsokaa! Pian me lähdetään uudelleen. Se törmää meihin. Totta, me murskaa. Alas, käykää kaikki matalaksi äkkiä. Ei se ole oikea laiva. Voisitko katsoa? Vatsallani liikkuu varmasti joku. No eikä liiku. Odotas. En tiedä kuka tai mikä. Näen vain parin jalkoja. Sittenhän se on... Aave. Nuuska Muikkunen, lähdetään sisään.